Noni Photomonts TV on nyt Rode Microphones by Amsonic -boothilla ja meillä on täällä Solja Nieminen haastateltavana. Tervetuloa. Kiitos. Sä oot tällaisella ehkä miesvoittoisella alalla, olisi helppo kuvitella silleen, niin teet sä paljon äänihommia itse tämän kaiken myyntihomman lisäksi? Oikein mielelläni tekisin. Enemmissä määrin. Valitettavasti business vie aika paljon aikaani, mutta tavoitteena on pitää semmoinen vähintään yhden mielenkiintoisen äänitysprojektin taso per vuosi jatkossakin. Mikä olisi teidän tuotteessa sellainen, mitä voisi parantaa vielä? Kaikkea voi parantaa. Mikään ei ole huonoa. Miten tämän sanois nyt? Monet tuotteet, varsinkin Röde-valmistajana, katsoo todella tarkkaan ihmisten ja asiakkaiden tarpeita. Eli jos ajatellaan, että mihin tekniikka kehittyy, minkälaisia tarpeita sitä mukaan tulee, niin voin ylpeänä sanoa, että Röde-valmistajana kuuntelee asiakkaiden tarpeita hyvin pitkälti. Ja sitä mukaan, kun tarpeita syntyy, niin sitten kehitetään tuote sen ympärille. Eli kun otetaan esimerkiksi Videomic Pro Plus, mä muistan, kun se tuli ensimmäiset speksit siitä markkinoille, niin mä painoin saman tien itse tilaa nappulaa, koska siinä oli niin paljon hienoja juttuja, että sulla on se safety track siinä, tekee stereokuvaa siinä samaan aikaan, missä toinen puoli on vähän pienemmällä, niin se pelastetaan aika paljon sillä se akkuhomma, ja sitten se, että se silti siitä huolimatta, että siinä on sisäinen akku, niin se toimii myös paristoilla, niin siinä oli vaan niin monta juttua oikein, niin johtuuko se just siitä, että on kysytty kuluttajilta, että mitkä olisi hyviä ideoita? Kyllä. Röde on valmistaja juuri, kun lukeutuu näihin valmistajiin, ketkä kuuntelevat asiakkaiden tarpeita ja tuotekehitys on sen mukainen. Joo, kyllä se on tätä päivää ja just kamerapuolellakin niin Fuji ja Sony on sellaisia, ketkä myös kuuntelee asiakkaita ja se näkyy heti siinä, että se palkitsee tosi paljon. Se on tosi tärkeää. Tuolla on markkinoilla esimerkiksi Saramonic, niin mikä on Roden etu siihen verrattuna? No, Röden etu ylipäätään kilpailijoista huolimatta on ehdottomasti se, että Röde valmistaa tuotteensa itse alusta loppuun. Ne suunnitellaan itse, ne tehdään itse, kaikki on made in Australia. Eli Sydneyn omalla tehtaalla valmistetaan mikrofonit ja se kertoo myös sitten, vikaprosentti on olematon. Eli laitteet toimii, ne suunnitellaan asiakkaiden tarpeisiin, that's it. Ollut mitään kilpailijan tuotetta, mistä sä oot ollut silleen, että vau, wow, että onpa hieno? Riippuu kategoriasta. Mähän on ihan total friikki, mitä tulee ääniteknologiaan, eli innostun ja olen kuin lapsi karkikaupassa, jos jotain mielenkiintoista tulee. Kaikkia mielenkiintoista tulee ihan koko ajan. Mikä mua henkilökohtaisesti tällä hetkellä eniten ehkä innostaa nyt, niin kuin, jos kaataan isoa kuvaa ja niin kuin teknologista kehitystä äänipuolella, niin on toi langaton tekniikka ja monikanava ääni, kompleksiset isot järjestelmät. Se on semmoinen, mikä itseä henkilökohtaisesti kiinnostaa ja mitä seuraan tiiviisti. Semmoinen puun takaa kysymys vielä, mitä mä en ollut suunnitellut, tuli mieleen, niin kumpi vetää nyt paremmin, ihan tollain perinteinen äänipuoli vai sitten just kameroiden kautta tullut äänen taltiointitarve? Ne on ihan kaksi eri segmenttiä, niitä ei voi edes verrata. Jos ajatellaan, jos katsotaan, riippuu mistä kulmasta asiaa katsotaan, jos katsotaan ihan Röden näkökulmasta, niin Röden portfoliohan lukeutuu, että se voidaan jakaa keskeltä kahtia ja sanotaan, että ne molemmat puolet ovat yhtä vahvoja. Mutta ne segmentit, ne alueet, ne käyttötarkoitukset, tuotteet, kaikki on ihan, se on kaksi eri maailmaa, niin mä en lähtisi niitä välttämättä vertaamaan yksi yhteen. Mitä odotat messuilta? Paljon mielenkiintoisia kohtaamisia. Ihania asiakkaita, käyttäjäkokemuksia, kollegoiden tapaamisia, hyvää fiilistä. Okei, toivottavasti tämä oli mielenkiintoinen kohtaaminen. Kiitoksia. Kiitos teille.